Hyvää kielioppipäivää. Yhteen vai erikseen? Aina välillä näkee kirjoitettavan yhdyssanoja erikseen ja tänään ajattelin testata teidän kielitietouttanne kansalaisopistosanan kohdalla. Kirjoitetaanko teidän mielestä kansalaisopisto erikseen vai yhteen? Ja mistä sen tietää? Kyseessä on yhdyssana ja kansalaisopisto kirjoitetaan yhteen sen vuoksi, koska sanaan kansalais ja opisto ei oikein järkevästi mahdu mitään muuta sanaa, esimerkiksi kansalais-iso-opisto, kansalaiskeltainen opisto. Sama pätee myös sanaan linja-auto. Toinen kysymykseni on teille, että kirjoitetaanko meidän opistomme virallisesti Mäntsälän opisto vai Mäntsälän kansalaisopisto. Kansansuussa puhutaan paljon opistosta, mutta virallisesti me olemme Mäntsälän kansalaisopisto ja meillä on opistotalo, jossa meillä on opetusta. Kiitos kun kuuntelit. Moi moi!